Tervetuloa kaikki! Stoksiisi täällä taas. Syttärit pessu taki parissa. Mun kanava oikeesti täyttää 1 vuoden. Yes! Yes! Tää kuvataan tiistaina. Ei voi, mikä päivä tänään on tiistai? Ja julkaistaan jotenkin. Muista, mulla on 2 käyttäjää siis, muistakaa. Shadow Cola, Shadow Knight. Kummallekin voi laittaa milloin tahansa näitä. Mitä? Hetkinen, mä oon mennyt väärällä käyttäjällä tänne sisään. Se on tää siksiisi. Eli me mennään Shadow Colalla sisään. Shadow Knight, niin sanotaanko, että Shadow Knightilla mä oon enemmän pelannut kyllä, paljon enemmän. Mä oon todella paljon enemmän pelannut Shadow Knightilla kuin Shadow Colalla. Ei Shadow Knightilla mä oon pelannut nykyään Rocket-alueen. Eli vaan Rocket Racingia siis. Siellä mä oon tällä hetkellä Silver 3. Piakkoa Gold ja saa se ilmaisen skinin. Torstaina taitaa olla päivä, jolloin mä rupean pelata Shadow Knightilla. Mä oon tälle vähän muokkaanut tänne, että milloin mä pelaan Shadow Knightilla, milloin Shadow Colalla. Tänään on Shadow Call päivä. Shadow Knightissa ehkä tulee videota ensi viikolla. Tai siis ensi viikolla. Mä tiedän, että mä oon kuvannut aika vähän sen videota. Mä yritän nyt koko ajan enemmän kuvata. Ensi viikolla mä yritän saada sit seuraavan videon. Te ette nyt kuule ääniä, koska mulla on kuulokkeet. Päästäkää meidät sisään. Ei hitsi, mä unohdin mun Metamoon Primein alaskertaa. Olisi ollut kiva, kun tossa tulee spessu, niin vähän juoda jotain. Hitsi. Ei muuten, jos saatiin jossain kohtaa pamautettua 100 tilaajaa, mutta sitä ei ikinä tule täyteen, niin teemme ehkä voice revealin joskus. Ihan real voice. Mä oon kaikki jotain gaming kamaa. Tonne piakko tulee kuulee eikö Lamborghini varmaan. 2 minuuttia, okei. Mitä? Hitsi, mä unohdin, että mä en oo pelannut niinku ollenkaan tätä seasonia kunnolla. Mä en oo pelannut tällä käyttäjällä ollenkaan tätä seasonia. Tällä käyttäjällä mä muistelen, että mä oon ollut kyllä Rocket Racingissa kyllä. Täällä mä oon Bronze 3. Joo, Bronze 3 tällä käyttäjällä. Tää tästä nopeasti siisi-auto. Siisi-auto. Se on nyt siisi-auto. Mitä hitsiä? Hetkinen, mitä täällä on nyt tapahtunut? Eihän mitään missään Battle Royalea vielä. Mä en oo pelannut varmaan mä en oo pelannut tätä käyttäjällä ollenkaan Battle Royalea, tätä chapteria. Toisella käyttäjällä mä oon pelannut ihan sikana myös tätä Battle Royalea, joten Big Bang Battle Pass. No, mä oon pelannut Big Bang, niin mä pelasin se. Joo, mä tiedän, että ei ole tullut pitkään aikaa mitään videota. Mua itekin harmittaa se, että mä en oo pystynyt kuvata, mutta mulla on ollut vähän ongelmia tässä nyt kuvata videoita. Ja kun mä sanon ongelmia, tarkoitan isoja semmosia. Mä toivon, että laitatte Fredrekustiin, niin voidaan ottaa vähän kassoipelejä jossain kohtaa. Paitsi, että mulla ei oo katsojia. On niin kiva päästä takas tänne tubeen. Mä puhun ihan liikaa nyt, mutta millä skinillä ei, miksi mä en mennyt Meowscles silloin pelaamaan? Tai siis tuolla Purished Meowscles, mitä onkaan. Ei,
Mä oon nyt pelannut niin vähän tällä käyttäjällä. Kun mä pelaan tuon Shadow Knight käyttää niin paljon enemmän. Kuka vetää tanssiksi? Laka. Miksi tuo ei tarvitse vaihtaa kiitä vielä? Täällä tää kaikki joulujutut tälleen. Saada vähän ääniä mulle. Eihän haittais mä vaan nyt syöky alaspäin tässä näin. Ei oo mitään hätää. Noin. Kattokaa nyt, että mä en oo pelannut tätä Battle Royalea tällä kertaa yhtään. Uusi vuosi on piakkoin, sit on siisti synttäri ihan uutena vuotena. Tuolla sit mun Shadow Knight käyttäjällä mä oon pelannut vaikka kuinka paljon tätä seasonia jo. Kuulettehan te hyvä, kuulette. Juna. Siellä on joku. Haha. Varmaan aika loviksi jäi. Tässä on niin paljon uusia mekaniikkoja tässä chapterissa. Eikä mun nyt lempiaseista. Tiedän kaikki on siltä, että tää on ihan liian huono. Se, ainakin yksi tyyppi. Niin se on siltä, että tää ase on siltä, että se vaan houkuttelee muuta ottaa se ja sit se on oikeesti tosi huono. Mä tykkään siitä. Ja sitten tässä on kaikki uudet augment parties. Oi, nyt on ihan hyvä. Moikka Mekka, Team Shadow. Todetaan, sinne on korjannut taas tän. Mä en oo pelannut hetkeen tällä käyttää, niin mulla on nää vähän erilaiset Mulla on ehkä vähän erilaiset tää jutut näillä kahdella käyttäjällä nää jutut. Niin mä en oo oikein tottunut tähän käyttää vielä niin paljon. Tälleen. Mä pelaan tosi paljon enemmän Shadow Knightilla lähipäivät ja ne on nyt taas korjannut nää liikejutut nää. Se me päästään taas vähän nopeampaa kun me liikutaan. Hei, mä en oo huomannut, että mun kädessä on. Tällä käyttäjällä. Olin mä ladannut, olin. Mä unohdin, mä oon täällä aseen liian pro, mä tapaan täällä ihan tyypit aina. Miten muka toi ees on? Halleluja, mä käsin on kaikki tossa samassa. Hei cooldown on tarvittu pienentää, mut ei ole. Mä näytän vähän se tosta. No en mä nyt enää. Mä tällä käyttäjällä pelaaminen tuntuu nyt niin paljon vaikeammalta. Voisiko nämä grafiikat korjaantua? Kattokaa mun grafiikkoja. Ihan. Mä saan tästä paljon parempaa.
Nyt kun tässä on nämä korjaantuneet liikkumiset. Ei nyt sitä tuntuu niin nautinnolta pelata tälleen tätä. Tuolla joku. Ei siellä ole chestia. Mä en tiedä mikä mulla on nyt näiden grafiikkoidenkaan oo. Mut Generalin sanotaan, että mun grafiikat on paljon parempi. Kattokaa tää ihan pikselöinä. Näin. Mulla on nyt jotain ongelmia tällä käyttäjällä. Mä en saada pelata tällä käyttäjällä. Tää on ihan mun lempiä se. Mä oon tuolla Shadow Knight käyttäjän niin paljon parempi pelaamaan tällä. Ja ihan niinku koko Forttia. Mä en tiedä, mulla on täällä vaan noin settikset varmaan niin ollut. Tää movementti tuntuu nyt niin ihanalta taas. Mua ei oikein niin haitannut se vanha movementti, mutta tää on vaan niin paljon parempi. Ei muuta voi sanoa. Kattokaa se. Vedetään tonne, siellä on joku. Tuolla on joku. Onko tuolla? Piakkoon selvii. Ei tää ei niin tuu yltää tonne asti. Mä oon ihan varma. Kato, mulla on täällä aimikin ihan sikahuono. Switchillä on ihan sikaa hyvä yleensä toi aimi, mutta kattokaa, kun palaa tänne pelaamaan, tänne käyttäjälle. Niin. Vähän miettiä, mitä mä käytän. Ei tää movementti on niin ihana. Mä en nyt tällä käyttäjällä osaa pelaa. Tässä on jotain virhettä tässä mun käyttäjässä. Tää pokaa ja tää tuntuu vähän. Kato, toi vaan kääs yhtäkkiä. Taas. Mitä mä sanoin, että mä saan pelata tällä taseella. Outoa, jos tuolla ei oo ketään. Ei kerrankin tänne on tullut näitä äänijuttuja. Toivottavasti tää on äänijuttu. Koska... Normigrappleri. Mä näin tässä chestin. Mä näin tässä chesti, jota ei oo avattu. Vai hämäskö sit joku mua? Mä en tiedä, missä kuuluu tommoista rytmiääntä, mutta se ei ollutkaan rytmiääntä. Hashtag siis jo ei enää osaa puhua. Ja hashtag siis rupeaa tekemään enemmän ehkä YouTube-videoita taas. Toivottavasti, ellei mut taas rupea tulla ongelmia. Hei, tässä ei ole enää viittaavaa. Toi houkuttelee liikaa.
Okei. Siis tämän opettaja Xiisi on niin aikataulutettu nykyään, että mulla ei oikein aikaa niin paljon YouTubeenkaan. Mut mä oon nyt vetänyt tuossa Pannukakun Twitchiin striimejä sillä aikaa. Muutama kappale, että hypätkää sinne Pannukakku joku 99 jotain vastaavaa. Sinne hypätkää jokainen tyyppi. Sitten tykkäätte Xiisistä. Mitä mä laittanut tonne jotain? Ei kun toi tommonen. Tuolla Shadow Knightissa mä olisin samalta tunnistanut toi tommonen. Hetki. Tuolla on vieläkin toi bossi. Tuo on ainut ehkä season tai chapter, jossa ei ole ollut vielä niitä äänitysjuttuja, mutta kun mut otti niin näillä kilpikonethan on tulossa ihan piakon. Missing. Okei, mä hyppään tähän. Siisi auto. Mä en lähtisi mitään musiikkia, vaikka kuuntele. Ihan hyvä musiikki. Harmi, tässä ei voi pelaa niinku Rocket League, siinä olisi ihan liian pro. Me vedetään niinku kunnon. Se tapettiin sit täällä, kun täällä oli apuvisät ja se kuoli ihan. Tää tyyppi tappo mun bautin. Ainakin epäilen. Sanot sinä rippi. Ups, väärä. Vähän toksikki. Minä. Ei jää. Sun aimi on roskaa. Mitä mä sanoin? Jätäks Siisi hetkeksi rauhaa? Self movement. Vai oliko se pelaa vai ei edes? Mennään. Mä löysin bugipaikan. Toi tossa. Tuossa on siis bugipaikka tälle kaikille tiedoksi. Okei, mä teen sen. Otetaan sitten jäiset jalat. Ei. Mä käyn kalastamassa jääflopperin nopeasti. Tuolla on tapahtunut. Olis tuo edes samassa paikassa kuin mä olin tuolla?
on näin samat kamat. Joo, tossa on jotain heltti-itemiä, joita mä vois tarvita. Mutta aika rahaa. Ota se. Hitsi. Tohon päin. En mä osaa näin mennä tohon edes. Sitten tässä on täällä yksi juttu. Te voitte tehdä näin. No kallio. Kiva tietää. Mä en sitten tehnyt ton kunnolla. Mä halusin niin saada se Ice Grapplerin. Aika on 21 minuuttia mennyt tähän videoon. Mikä se on tämä? Oh, tää on tää Josie Friendi. Vai mikä tää on Jonesille? Yhdessä videossa noin paljon goldia saatu. Mutta yhdessä matsissa kun sanotaan 900 yhteensä, mä käytin sitä äsken sen. Okei, Hope. Hyvä nimi. Auta Jones ja Hope. Toi on huono juttu. Et toi alue on tossa. Sillä on medaljoni, jota on nerfattu. Hyvä sillä. Tää saattaa huono. Mulla olisi pitänyt hiilata, nyt on 7 pelaa jäljellä. Mä otan riskin. Nyt mä tein tän. Ei oo niinku tässä. Hei, Mewsels! Mä oon kissa myös. Storm, relax.
Anteeksi, mä en oo puhunut nyt vähän se. Mä en tiedä kuka toi on tai mikä se on. Mut se on tulossa. Se on tässä alueella. Ei se oo paha. Only you can play when V-Bucks scans. Do not share password with third parties. Hashtag Xiisi. Reperbrella se on kauhea. Tuli mieleen tää. Sepä. Kolmesta meillä B-bukia tuhlaattavaksi. Krampus. Mitä? No kun... Eikö näitä pysty kuunnella? Mä haluaisin vähän kuunnella. Popular Vibe. Popular. Popular. Wow, en osta musta tota. Kui mulla on muuten tää Switchissä rahaa. Mulla on tässä 7 € jäljellä. Tää on niin kova. Pitää ottaa jossain kohtaa. Ties mitä mä saisin sillä. Tuo on niin kova. Siinä on Xiisi värikin. Kattokaa. Liila.
Eikö tääkin menis? Tää on siisti. Tai toi. Tai siis mä siellä sais muuten V-bookia. Ehkä ei. Solid Snake. Mutta siis joo, heippa